Moro Genella! Taas uusi päivä. Ollaan verstaalla. Käytiin tuossa nukkumassa välissä. Nytten meidän parrut, millä ruvetaan ensi talvena hiihtämään tunturita ylös Hetukan kanssa, niin on tässä. Näistä pitäisi tulla mulle lauta kautta sukset. Ja tänäänhän meillä on vuorossa. Kysytään maestrolta, mitä me tehdään. Mikä on kakkospäivän pläni? Vetään noin ytimet ekana, höylätään muotoonsa, sitten niihin tehdään semmoset uraat, että saadaan niihin noin sidewallit, eli ne suksen sivureunat tehtyä. Ja sitten kun ne on tehty, niin sitten porataan ne täyteen reikiä, ja niin saa siteet kiinni, laittaa inserttejä sinne. Sitten ne, niin no siinä välissä ne vielä profiloidaan, ne ytimet tehdään sitä, katsotaan, että se dekki tulee joustaa oikein, ja sitten sen jälkeen me laminoidaan se kasaa ja päivä on siinä. Okei. Meikä tippu pois, mutta ei se mitään. Mä oonkin vasta oppipoika tässä, mestari. Mestariopissa, niin näytetään videolla, niin pääsette tekin sitten siellä kotikatsomuissa näkemään, että miten se lauta oikein syntyy. Vielä tästä ehkä vähän shapeja puuttuu, mutta kyllähän siihen rupeaa niinku dekki tulee. Nyt on höylätty. Mitäs seuraavaksi? Sitten ruvetaan jyrsintä uria sinne, että saadaan sidewallit. Sen takia tuossa niinku reunoilla, kun näkyy täällä näitä jotain oksasta puuta reunoilla, niin nehän jää sitten pois sitä lopullisesta, että se ei haittaa mitään. Kunhan tää keskiosa on meillä nyt se priima. Saanko tän nyt paljastaa, että tässä on niinku kolme siivua koivua? Joo, tässä on kolmekin. Pari haapaa sinne, tai kolme haavat oli haavat on keskellä, koivua on sitten vähän tässä reunoilla, niin saadaan pikkusen kanttipitoa ja enemmän sieltä. Miten pitkään muuten, jos käy kaatamassa itse puu, niin miten pitkään niitä pitää kuivua, että ne on tässä? Mitä hitaammin sen parempi, noin on 5 vuotta ollut kuolleena noin puut. Okei. Eli se paranee vaan mitä pitemmin? No joo, siis kunhan se ei kuiva liikaa myöskään, että se ei ole niin. Ihan semmoinen rutikuiva, sittenhän se ei niinku kestä joustoa, jos puu on semmoinen, että se sisällä jossain kuivurissa on hirveän pitkään, mutta toi, niin se kuolettuu hitaas, niin sit se ei lähde, kun vetään tommoseksi ohueksi rimaaksi tommonen lankku. Niin jos se on semmonen vuosi sitten kaadettu, niin ne on ihan semmosia käkkyröitä kaikki. Sitä on vähän vaikea tehdä. Kyllä tässä oppii. Selkeästi on käsityötä tässä porukassa. Mistä me tiedetään, kun pitää, onko tää raitti vai lefti vai näitä ei ole vielä päätetty? Ei, sillä on vielä päätetty. Nyt me päätetään se. Nyt päätetään? Joo, katsotaan mikä. Nyt ollaan isojen päätöksien ääressä. Oh. Mä perustan oman päätökseni hajuun. Kummalle se haisee? Tää haisee lehtille. Joo, oota. Vai olisiko parempi raitti kuitenkin? Ei, se on ihan selkeä lehti ja tää on ihan selkeästi pohjan puolia. Miten se niinku päätettäis niinku oikeesti? No mä katselen vähän silleen, että kun tuolla on sitten tuommoista niinku... Sä et haistele mitään. En mä. Ei sillä lefti raitti, niin ei sillä ole mitään väliä. Ne pitäis olla mielellään mahdollisimman samanlaiset joka tapauksessa. Mut sitten katon sen, että ne... Jos siellä on toisessa puussa yhtään niin kuin näyttää suoremmalle toinen puoli, että siellä on mitään tahansa tuommoista muotoa, niin sitten ne jää sieltä niin kuin pyritään aina höyläämään pois. Tietääkö tässä vaiheessa, tuleeko tästä hyvä vai huono? Kyllä sen tietää, tulee. Okei. Ei siinä ole täällä jotain siellä. Tällä tehtävällä ei mitään huonoja tehdä, vaikka olisi amatöörit ratissa. Mielenkiintoista olla tämmöisellä niin erikoispajalla, kun kaikki työkoneet on tehty vaan suksien tekemistä varten. Tai lautaa, tai lautasukseen. Splittiä varten. Milloin te rupesitte tekemään näitä splittejä? No mitähän? Eka splitti on ollut Akipakille tehty joskus. Mitähän se? Kyllä sitä varmaan kohta 10 vuotta rupeaa, 9 vuotta. Monta vuotta te olette painanut näitä suksia tuossa? Miten pitkä tämä puppulasuksi on? No siis firmana on ollut se, onko 4 vuotta nyt. No, mutta mitä pitkään sä oot tehnyt niitä? +10. Okei, se on jo aika hyvin. Kyllä tässä muutaman pari on. Tullut vähän kerretty. Kaikenlaisia. Sä töksä. Splittiä, lauttaa, lonkkaria, monoskiita, kaikkea mahdollista, mitä aina mieleen juolahtuu.
Tää on ihmeellinen, että se meidän pajalla, mikä on Piisanimafian paja, niin kamat on hukassa, niissä ei ole oikeita venkoleita käynnissä ja sitten sulla menee monta tuntia aina löytää ne. Täällä on kuumalimapistoolitkin aina, niin ne on lämpimmät. Nyt se niin kuin luistaa tuohon suuntaan ja toiseen suuntaan se pitää. Onko sille laske? Voi sillä lyhyitä pätkiä, mutta joskus käynyt silleen, että kun napannut lumen alla olevaan johonkin oksaan tuolla, niin kun on lyhyen laskuun tehnyt nousukarva pohjassa, niin se nousukarva jäänyt sinne kiinni ja mä en ole löytänyt enää sitä. Sitten se vähän lyhentää päivää, kun, tai jossain tapauksessa saattaa pidentää päivää sitten, kun hukkaa nousukarva. Mm. Kyllä. Siinäkö se on? Siinä se on. Sitten vielä toiselle puolelle toinen. Sen mistä saa... tää menee niinku kiinni? Se on niinku... nappula. Se on tämmönen. Ai se on tommonen. Joo. Eli sit se vaan niinku... tulee no. Tuohon ja... se on hänessä. Onko seuraava niinku mun tekee? Se on seuraavaa sun tekee. Nyt kun sä oot seurannut intensiivisesti, miten se tehdään. Niin... Tämän tehdään sen takia, että saadaan tältä nää töhnät pois, niin käyttöikä piteeni. Opetin tässä just täällä. Eivät pusulla vielä tiedä. Se on hyvä. Se on hyvä. No. Onko se täydellinen? No. Ei ainoastaan hyvä, vaan täydellinen. Ei ainoastaan hyvä, vaan täydellinen. Mitä sinne nyt tehdä? Laitetaan pussi ja voidaan jatkaa lauantekoon. No niin. Niin passaa kato se. Tästä on pointti. Täältä paksumpi. Niin tässä on se meidän profiili käänteisenä, mitä me halutaan tehdä. Okay. Jolloin sitten kun tää laitetaan tähän näin päin. Ja lähdetään tuolta työntää vaan höylästä aina läpi. Sitten ajopyörät painaa sitä tänne, jolloin se höylää täällä enemmän. Ja... niin, niin okei, okay, joo. Jännä! No niin, nyt ollaan taas lauantai-päivä tässä puuhasteltu ja nyt päästään seuraavaan operaatiovaiheeseen, mutta nyt me ollaan saatu nämä dekin laidat tänne. Nämähän on ne laidat. Joo, sidewallit, mitkä siinä sitten. Eli nämä pitää niinku kosteuden tästä ytimestä pois. Kyllä, ja joo, ja sitten kestää vähän iskua paremmin ja kaikkea mahdollista. No, sitten kun on tuommoista kovaa kumia, niin sitten se vähän valmentaa tärinääkin. Aa, okei, okay, joo. Mutta pakko kyllä sanoa, että on se hämmentävän monta työvaihetta. Aika seppä oot sanoa olla, että oot keksinyt nää kaikki. No ei, kaikkea itse onneksi tarvinnut, että aika paljon pystynyt kaikkelta muualtakin, mutta kyllä siinä aika paljon sitten se, että siitä tulee just tämmönen näin, että ne niin. Eri juttuja saattaa yhteen niin aika älyttömästi jo. On tässä kyllä tosi paljon työvaiheita. Kyllä niin kuin olen laskenut monta vuotta, mutta en mä ole ikinä oikein osannut ehkä kunnioittaa sitä laskuvälinettä niin paljon, mikä kunnioitus tähän tulee. Mä en oikein tiedä, että tuleeko tää vaan, että laitan niin kuin seinälle silleen, että
Ei, sittenhän se kato, kun se on... Laskemista vartenhan nämä on. Niin jo. Ja sitten kun niillä on parit hyvät laskut alla siinä hienot mäet, niin, niin sitten niillä tulee vielä tulee. Enemmän. Niin, vielä enemmän tulee, kyllä. Arvo vaan kasva. Joo. Kyllä. No, mitäs seuraavaksi? Sitten. Tämä on niin ohkaisen tuntunen, kun tämä oli siis semmoinen iso mötky ja nythän tämä on ihan tämmöinen piiru. No niin. No, mutta mennään sitten, mitä seuraavaksi? Nyt kun se on profiiloitu, niin sitten ruvetaan kohtikään noita inserttireikiä tuonne noin. Elikkä, näitä. Joo, niin, okay. Niin tehdään sinne semmoiset sopivat hahlot niille, että ne kestää sille. Let's do it, missä se tehdään. Let's do it. Me mietin, että miten se onnistuu sen reikä. Me en parannut reikä, voi vittu. Ei se mitään, paikataan. Homma laitetaan piikki tuonne ja laitetaan tuohon. Ja sit siihen jotain massa. Ei se edes tarvi. No onneksi huomasi. Kato, se on tohilla. Ei muuta kuin seuraava reikä. Siinä siis silleen mitään, jos on ne vähän väärin, niin sitten sä et sitä inserttiä tarvii. Sitä stanssi menee sen mukaan vaan sitten. Mutta eikö tääkin nyt on niinku just? Onko se liian? Se on niinku just. Helpompi on näistä tehdä tällaisia vähän liian syviä. Niin on. Tää on vähän jännää hommaa, jännää hommaa. Mä tein kesätöissä tällaista poraamista yhden kokonaisen kesän metallipajan. Mä alan päästä vauhti. Sitten koska lumilautailijat haluaa tänne, että ne pysyy kasassa paremmin. Niin ne tarvii vielä yhden tommoset. Ne semmoset, sinne tulee semmoset jännät huuksit. Niin ne joo. Niin. Niille vielä insertit tehdään.